No niin, mä tulin tekemään Vuohensaaren uimarannasta uimaranta-arvostelun, kun piti jo aiemmin tehdä, mutta oli ilmoitus, että vedessä on niin paljon bakteereita, että rannalla on uimakielto ja käytän osittaiten niitä materiaaleja, joita silloin siihen kuvasin, mutta mennään tekemään arvostelu. Ja tässä on tosiaan leirintäalue ja parkkipaikalle ja leirintäalueelle on tuollainen metallinen portti, joka ilmeisesti on öiksi kiinni, mutta portin ulkopuolella on tämmöinen pieni parkkipaikka, mihin autoni parkkeerasin tässä ihan autoväylän vieressä. Eli auton saa tähän ja tästä pystyy kävelemään rannalle. No niin, nyt on ehkä vähän tuulta ikävästi, mutta se puhaltaa suoraan tänne Vuohensaaren rannalle. Vähän suojataan mikkiä, voi olla häiriötä hiukan, mutta varoituksia: rakennuksen edessä uimaranta syvenee vaarallisen nopeasti ja varo ohikulkevia veneitä. Ja porukkaa ei ole mitään valtavan paljon. On tässä hiukan väkeä. Vesi on yllättävän korkealla. Ja ei mitään, me teemme sen arvostelun ja aloitetaan sillä, että katsotaan. Tossa on sopiva kivi minulle oikeastaan. Tää on hiekkaranta, mutta vesi on yllättävän korkeammalla mitä se oli kun mä kävin tässä näin. En viitsi ihmisiä kuvata, tässä on heitä. Ja aloitetaan nyt sillä, että täällä on tämmönen houkuttelevan värinen tämä uimarannan vesi. Oikein tämmönen ja oikein kylmä ja veneellä pääsee ympäri. Tää on leirintäaluetta, tässä on rannallakin ihan yksi delta ainakin näköjään. Mut katsotaan mitä tästä tulee, että päästäänkö tässä uimaan ollenkaan vai ei. Otetaan teepaita pois ja uikkarit mulla onkin jalassa valmiiksi. Olin tuossa iltatorilla, niin suunnittelin ihan, että tulee nytten, kun kerran kielto on purettu, niin tekemään tämän arvostelun tänään. Ja oiskohan se nyt sitten tuossa olisi toi vaahto näkyy hyvin. Ja sitten kun ne pistetään tää kaisla niin tehdään vähän tommonen merkki, että mille haarukalle se nyt ottaa kuvaan vielä tolla. Tästä näin. Mennään testaamaan. Tästä piti rannan äkkiä syventyä. Kuinka äkkiä se syvenee? Kylmää tämä on. Ja niin hirveästi vielä ole syventynyt. Ei tätä nyt äkkisyväksi voi sanoa, mutta no joo. Ristinmerkki. Niin paskas. Edes käsiä ei näe täällä. Niin mustaa tää synkkää tää vesi. Ei kyllä niinku. Ei tää nyt miltään likaiselta haise myöskään kyllä, mutta ei oo mitenkään houkuttelevan näköistä vettä. Täytyy sanoa näin. Mutta
Tässä sitten syvenee, sanotaan 15 metriä, 20 metriä rannasta, niin on aika syvää jo sitten. No niin. Ei yhtään näy käsiä. Voi sanoa, että ei ole kyllä mitenkään houkuttelevan väristä tämä vesi. Mutta ilta-aurinko tähän paistaa hienosti ja tämä vesi on kyllä niin siis, ei hemmetti, tää on kyllä jossain, ymmärrän kyllä minkä takia täällä hiljasta on, mutta otetaan se kamera mukaan. Mennään nyt kun ollaan kastauduttu. Ei mitenkään kylmää, täytyy sanoa. Ei millään tavalla kylmää tämä vesi, mutta tosiaan niin tää veden väri, tää on kyllä jotain sellaista, että tää on siis merenrantaa. Tää laskee Halikojoki ja Salojoki tai Uskelajoki, kummalla nimellä se on. Ja nyt katsotaan, käsi on nyt tässä veden päällä. Sentti, 5 senttiä, 10, olisikohan jo 15-20 senttiä. Nyt on enemmän. Nyt on sanotaan, että ei käsi kovin syvällä ole, mutta ei sitä meinaa kyllä erottaa. Tää on tämmönen samea, mutta yleisesti ottaen niin Vuohensaarea, niin jos tässä olisi kirkkaampaa vettä, tää olisi oikein huippupaikka. Tässä on hieno iso ranta-alue, hiekkapohjainen ranta. Tässä on leirintäalue, täällä on kesäteatteria, luontopolkua, vaikka mitä, mutta kyllä ne rajoitukset, mitä tähän voi välillä tulla, niin ne on ikäviä. Sitten tämä vesi on mitä on täällä. Puitteet nostaa arvosanaa, mutta tämä vesi ja että pääseekö aina uimaan se on kun haluaa, niin se laskee kyllä roimasti. Olisiko 2/5, 3/5 sitä luokkaa. 3 on ehkä vähän yläkanttiin. Palvelut ja muut on ilmeisesti hyvät ja puitteet on hyvät ja erinomaiset, että niihin on panostettu. Niille on annettava iso kiitos, mutta kyllä mä sanon, että tämän rannan jälkeen niin suihku ja sauna on niin kuin ihan ehdottomuus. Mutta kumman arvosana nyt antaa, niin ollaan vähän ankaria, mennään 2/5. Mä en puolikkaita viitti antaa. 3/5 on vähän yläkanttia ehkä, mutta kyllä se varmaan siihen välimaastoon menisi 2/5, 3/5 haarukkaan. Mutta mennään jo 2/5. Puitteet on hienot ja on rauhallinen ja nyt kun tähän rannalle kävelin, niin oli aika hiljainen tuo leirintäalue, mutta en myöskään tavallaan ihmettele, että minkä takia, että jos haluaisi uimaan päästä ja vaikka ranta on auki ja vesi on tämmöistä ja ei koskaan tiedä, että milloin sitten on sellaiset bakteeritasapainot, että ranta onkin taas kiinni, että uimista ei suositella. Mutta iso positiivinen plussa Salon kaupungille, näitä seurataan aika tarkkaan ja näitä tiedotetaan suht hyvin, että seuranta toimii ja nyt tässä ei niinku silmämääräisesti niinku näy eikä havaitse yhtään mitään. Toisaalta tämän veden värin perusteella niin voisi todeta, että tässä on ihan kaikkea. Ja voisin kuvitella, että kaikkea muuta paitsi levää. Mennään sillä 2/5. Vuohensaari. Niin ja se mitä piti vielä sanoa, niin Vuohensaaresta, niin täällä on kesäteatteri ja tässä on sen näyttämö ja
katsomo osittain katettu, ei kokonaan. Ja tänäkin kesänä täällä on tapahtumia ja esityksiä. Silloin kun kävin aikaisemmin ja en päässyt arvostelua tekemään uimakielon takia, niin täällä oli juuri silloin harjoitukset menossa. Mutta tosiaan niin tämmöinen vielä tähän arvostelun lisäksi tiedoksi, että leirintäalueena ja karavaanialueena, niin täällä on toimintaa ja tapahtumaa tosiaan ja ihan suosittelen lämpimästi siinä mielessä tutustumaan Vuohensaaren alueeseen. Mutta rannan arvostelu tässä oli se pääasiallinen asia ja ranta oli 2/5. Tässä on siis Vuohensaaren joku tanssilava tai joku tämmönen ja täällähän on siis asuntovaunualue olemassa leiriytymiseen. Niin ja Vuohensaaressa meillä on täällä luonto- ja taidepolku. Tähän eteen ei saa pysäköidä. Tosiaan torille 4,4 ja kirkolle 8,5 kilometriä ja Palometsään 7,1 kilometriä matkaa.